viitaten tuohon noin, tohon, mitä sä sanoit siitä tästä pickup artist jutusta, mä katsoin Joe Roganin podcastia, jossa hän käsitteli tätä asiaa, ja hän, kun hänhän nyt on tämmöinen, hänhän on tämmöinen, minkä takia mulla on Roganin kanssa ollut välillä vähän ongelmia, hänhän on tämmöinen alfa, hän on tämmöinen superalfa. Niin hän vaan puhuu siitä siinä, että hän arvuttelee vähän sitä, että mihin tämä johtaa, että voidaanko, missä kohtaa tavallaan menee taas se raja, että jos sä, hän esitti siihen esimerkkinä, että jos sä oot esimerkiksi vaikka baarissa ja sä löydät jonkun semmoisen ihmisen, joka kiinnostaa sua, ja menet puhumaan sille ja sä sanot sille, että sä oot tosi nätti ja niin edespäin, sä oot itse kännissä ja sit sä puhut sille, että sä oot tosi nätti, niin jos se toinen ihminen on kiinnostunut susta, niin se suhtautuu siihen, että joo, että onpa kiva, että joku sanoo mua nätiksi ja se voi olla, että siitä syntyy jotain. Jos se toinen ihminen ajattelee, että sä oot ihan vastenmielinen tapaus, niin siinä kohtaa se sama tilanne voi sen toisen ihmisen näkökulmasta muuttua seksuaaliseksi häirinnäksi. Siis tietenkin on, kyse on myöskin siitä, että vanha ikiaikoja vanha maksimi, että ei tarkoittaa ei. Mutta että kuitenkin niin koko tässä kuviossa on myöskin hirveästi kyse siitä, että millä tavalla ihmiset, että siinäkin on hirveän iso kirjo, mitä ihmiset ajattelee, mikä on seksuaalista häirintää. Että missä kohtaa, joillekin ihmisille se voi olla sitä, että toinen ihminen sanoo, että sä oot nätti, ja siihen se tapa, millä tavalla sä vastaanotat, on sen, että toi on inhottavaa, toi äänensävy, millä tavalla se sanoo sen, vaikka sitä ei ole välttämättä tarkoitettukaan siihen. Ja sitten toisessa päässä taas on sitä, että oikeasti niinku on raiskaus. Ja koko tämä kirjo tässä välillä ei riipu mistään, että me voidaan aina niinku laillisin perustein, moraalisin perustein ja eettisin perustein rakentaa joku semmoinen skeema siihen, että missä kohtaa mennään niinku jonkun rajan yli tavallaan. Mutta et se, että mitä henkilökohtaisesti kokee seksuaalisena häirintänä, niin se voi olla tosi monimuotoista. Niin, no siinä toi on mun mielestä vähän samanlainen ongelma kuin mikroaggressio. Että siis tarkoitan sitä, että niin kuin kerro lisää. Eli mikroaggressiohan on periaatteessa semmoinen, että jos mä sanoisin nyt jotain ja sä koet, että se sulle tulee jostain syystä paha mieli siitä, niin se olisi periaatteessa vähän niin kuin, jos mä oon käsittänyt oikein. Eli niin kuin koko ajan. Eli koko niin, every day. niin se on mikroaggressio. Ja se yleensä liittyy jotenkin semmoisiin, niin kuin sanotaanko vaikka, että menet liberaalille kampukselle, sulla on konservatiivisia mielipiteitä ja sä pidät puheen siellä, niin se tulee olemaan täynnä mikroaggressioita, luultavasti. Mutta mikroaggressioiden ongelma on se, että kun ihmisillä pitäisi kuitenkin siis olla sananvapaus ja vapaus niin kuin ilmaista itseään tietyissä rajoissa. Että jos sanoo jollekin, että hei, sä oot tosi nätti, ja se toinen sanoo, että haista paska, mun mielestä se on ihan normaali käyntä. Mun mielestä siinä on semmoinen, niin kuin, että kumpikaan ei mun mielestä ylitä mitään rajaa siinä. Että tietyllä tavalla se, niin kuin, että jos mennään siihen, että uskallanko sanoa jollekin ihmiselle, että sä oot nätti, koska se saattaa olla seksuaalista häirintää, niin se menee aika oudoksi sitten. Joo, ja mun mielestä tästä, mä en muista tätäkään, mutta täytyy varmaan kaivaa tähän insertiksi väliin. Muistan yhden tämmöisen stand-up-komikon, joka puhuu siitä, että kun ihmiset on tämä, että I get offended. Entä sitten? Niin. Et, joo, mä oon nähnyt tuon saman, joo. It doesn't mean anything. It's now very common to hear people say I'm rather offended by that. As if that gives them certain rights. It's actually nothing more, it's simply a whine. It's no more than a whine. I find that so offensive. I find that offensive. Oh, that's right. It has no meaning, it has no purpose, it has no reason to be respected as a phrase. I am offended by that. Well, so fucking what? I mean, Et tietyllä tavalla sinne mennään siinä samalla alueella, mutta et seksuaalisuuden kanssa on vaan ongelmallista just nimenomaan se, että tämä miesten ja naisten välinen valta-asema on tietyllä tavalla aina olemassa. Kyllä. Et jos ei kyseessä ole niinku jollain tavalla täysin semmoinen julkinen paikka, jossa sä koet, että sä oot turvassa ja sulla on niinku ihmisten tuki ympärillä ja muuta vastaavaa, niin sit siinä voi tulla semmoinen olo, että mä oon kuitenkin jollain tavalla alakynnessä. Ja mitä jos toi tyyppi nyt, kun mä sanon sille haista paska, niin mitä se eskaloituu. Niin, mitä jos se tempasee mua naamaa? Kyllä. Toi on totta, että siis tämän takia tämä on vähän sillä lailla, meillä pitäisi tässä olla oikeasti mukana joku nainen.
puhumassa tästä aiheesta, koska... Ei kyllä mun mielestä valkoiset keskikäiset. We know. Niin. Meillä on siihen etua. Old way. Niin kuin tässä tulee, tai mä huomaan, just kun mä selitin tämän mikroaggression juttua, ja sitä, että pitää pystyä sanomaan, että se on nätti. Siinä tulee vähän sellainen niin kuin huomaa, että mitä vittu, perspektiiviä, antakaa joku perspektiiviä vähän, että mä niin kuin, koska se, joo, mutta siis hankala tästä on puhua. Mutta joo, siis mä haluan vielä vähän aikaa puhua tästä Camille Bagliasta. Tosiaan, ja kattokaa YouTube-video, laittaa sinne vain Camille Bagli ja Harvey Weinstein, niin se on tää luento, mistä mä nyt puhun. Ja se oli just mielenkiintoinen pointti, mikä siinä oli siitä, että niin kun, tällä hetkellä sen luennon mukaan niin yritetään kai niin kun jossain määrin, niin kun, tai siis puhuttiin tästä niin kun socialization processista, eli miten niin kun, miten se toimii ja se, että niin kuin nämä ihmiset, jotka on tämmöisiä niin kuin sexual predators, on semmoisia, joissa se ei ole toiminut. Että ne, niin kuin, ne ei ole saanut niitä viettejä omaan ikään kuin hallintaan. Ja nyt mä menen taas vähän niin kuin omaan mielipiteeseen, että jos mietitään jotain vaikka niin kuin hyviä puolia jostakin niin kuin aiemmista yhteiskunnista, ihan siis tai meidän yhteiskunnasta, mutta vähän niin kuin joskus vaikka 1940-luvulla, niin silloinhan tietyllä tavalla just tämmöiset niin kuin ihmisten seksuaalinen moraali, varsinkin miesten, en mä tiedä, mä käytän vaan varsinkin miesten sen takia, että me nyt puhutaan miehistä tämmöisinä niin kuin potentiaalisesti seksuaalisesti vaarallisina olentoina, oli sidottu tähän niin kuin kokonaisvaltaiseen moraalikäsitykseen. Se oli niin kuin, että se, että sä oot hyvä mies, niin sä pidät huolta sun perheestä, sä käyt töissä. Ja kaikki siis, ne oli siis semmoinen niin kuin tarkkaan rajattu moraali. Ja se, mä luulen, että osittain nämä ongelmat tulee siitä, että nykyyhteiskunnassa ei ole oikeastaan, että tämä on niin semmoista niin kuin flux-tilassa, tämä meidän moraalikäsitykset ja kaikki käsitykset. Tämä on sillä lailla niin postmodernin ajattelun jälkeisessä tilassa, että ihmisillä ei ole välttämättä semmoista. Siis mun mielestä sen takia, ja tähän on jotain tämmöisiä niin kuin yliopistotason ihmisiä, jotka on suht samaa mieltä siitä, että niin kuin jotkut tämmöiset niin kuin ääriliikkeiden synnyt liittyy just siihen, että ihmisillä ei ole identiteettiä. Niillä ei ole käsitystä siitä, että ketä ne oikeasti on. Ja sitten joku tuommoinen niin kuin Soldiers of Odin, niin näyttäytyy semmoisena ihme kummallisena larppauksena siitä, että niin kun leikitään tuolla, että ollaan jotenkin pelastamassa Suomea. Ja siis, nehän sanoo niissä omissa lauseissa, että niin kun puolustetaan kotimaata ja perhettä ja kaikkea tämmöistä. Et se on niin kun yritys palata siihen niin kun semmoiseen tietynlaiseen aikaisempaan identiteettiin, mikä Suomessa ehkä on ollut. Että just tämä kotiuskonto isänmaa tyyliseen juttuun. Joo, ja siis kyllähän yhteisöllisyys on tuossa mielessä tosi tärkeää. Et jos sä oot esimerkiksi lapsena kokenut vaikka sitä, että sä oot jäänyt jollain tavalla ulkopuolelle, että on se ollut sit niinku perheen ulkopuolelle tai kaveripiirin ulkopuolelle tai jotain muuta vastaavaa, niin se tarve hakeutua johonkin tommoseen yhteisöön, joka sitten niinku, et sulla on semmosia tyyppejä, joiden kanssa sä voit vaihtaa mielipiteitä. Mm. Et en mä usko, että Soldiers of Odin on yhtään sen ihmeellisempi, että ne tyypit käy kaljalla. Mm. Ne käy juttelemassa siitä ja ne kokee sitä, että onpa mukavaa, että mulla on tämmöisiä kavereita, tyyppejä niin tässä, joiden kanssa mä voin niinku, ne jotkut siemenet, mitkä siellä sitten onkaan, että et serkkuni raiskasi somali tyyppinen, niinku, että tämä on se, mihin se koko se homma perustuu. Joo. Ja sitten sä löydät, niinku samankaltaisia ihmisiä. Ylipäätäänhän toi koko... Tämä koko yhteisön käsite on niin monella tavalla muutenkin fragmentoitunut. Mm. Että, ja sitten toisaalta niin kun, siinä on myöskin hyviä puolia. Jos ajattelee sitä, että sanotaan, että sä oot sen tyyppinen ihminen, joka tykkää vaikka jonkinnäköisestä erikoisesta hurinamusiikista. Mm. Ja sitten se asuu jossain Lapualla. Anteeksi pyynnöt Lapualle. Mutta jos asuu
asuu jossain Lapualla ja siellä ei ole ketään muuta, joka tykkää sun hurinamusiikistas, niin 20 vuotta sitten, niin sä olit sit siellä ja sit sä joudut niinku ajattelemaan sitä, että vittu, kun ei ole varmaan ketään maailmassa, joka tykkää tästä hurinamusiikista. Nykyään, jos sä oot siellä, niin sit sä menet internettiin, pistät Googleen hurinamusiikki, ja sitten sä löydät ihmisen jostain Sao Paulosta, kyllä, joka on silleen, että tämä on paras juttu, mitä maailmassa on ikinä ollut. Ja sitä kautta löydät sen tavallaan, niin kuin osa siitä sun yhteisöidentiteetistä muokkautuu sitä kautta. Joo, siis sehän mitä, kun mä tuossa äsken horisin taas jotain puutaheinää, mutta siis kun näillä asioilla on niin monta puolta, ja osa nykyyhteiskunnan kauneudesta on just se, että ensinnäkin tuo, että koko maailma on yhteydessä toisiinsa, ja toinen on se, että saa luoda oman identiteettinsä. Että ennen vanhaan sä sait sen, sulle annettiin se, että sinä nyt olet tämä asia. Ja se oli aika, tosi rajattu, ja sit sä olit se asia loppuelämäsi. Ja nyt sä voit olla 10-15 eri asiaa koko sun elämän aikana. Ja se on ihan normaalia. Että sen kaikki, sama asia siis seksuaalivähemmistöt ja mä en tiedä, miten ennen vanhaan, niin, miten ennen vanhaan seksuaalinen häirintä, oliko sitä enemmän, luultavasti? No siis mä luulen, että se on ollut jollain tavalla, se on ollut normitetumpaa. Niin, siis se on, niin kuin sä sanoit just aikaisemmin, se on ihan samalla tavalla kuin tämä jonkinnäköinen esimerkiksi perheisän identiteetti, niin se on mun mielestä ollut niin paljon enemmän rakenteellista, että se on ollut itsestään selvää jollain tavalla, että sihteeriä saa läpsiä pyllylle. Ja sitten vasta jossain vaiheessa niin kuin joku neropantti on tajunnut, että mitä helvettiä, että eihän tämä voi olla ok. Koska nuo tyypit, jotka tuossa on niin kuin alemmassa asemassa, niin niiden täytyy vaan hymyillä, kun joku tulee taas niin kuin tirpasemaan. Joo, siis mä en tiedä minkä takia mulla on. Mä aina välillä päädyin semmoiseen niin sudenkuoppaan, joka on se, että mä alan ihannoimaan mennyttä aikaa. Golden days. Ota sen hanurin sieltä. Oi, kaikki oli hyvin, mutta siis eihän se. Niin, siis se on ihan ei totta. Se, ei, siis se on, ajat on ollut, siis tämä aika käsitehän on ollut sitä, että tietyt asiat on ollut tietysti selkeämpiä, koska mutkat on vedetty suoriksi. Tuommoisessakin tilanteessa, niin se on ollut ihan ok, ja sitä ei ole kyseenalaistettu, niin mikä siinä sitten, ei tarvitse käydä keskustelua siitä, että onko nyt olemassa joku tämmöinen feministinen tarve siihen, että joku ei käy suhun käsiksi. Ei ole ollut mitään semmoista. Tai siis, eikä se ole, enkä mä tarkoita sitä, että se on ollut välttämättä aina fyysistä. Mun oma äitini esimerkiksi, niin oli töissä, siis hän oli lastenlääkäri, niin oli töissä TYKSissä 35 vuotta varmaan tai jotain tämmöistä. Ja hyvän osan siitä hän oli Turun lastenklinikassa silloin, kun siellä oli esimiehenä niin kuin todella semmoinen vanhan koulukunnan jäärä. Ja hän sanoi sitä, että se oli, kun mun äitini on kuitenkin ollut sillä tavalla hirvittävän fiksu ja tiedostanut tavallaan sen, että mikä hänen asemansa on. Että ei hän ole joutunut niin kuin, tavallaan piiloutumaan sen taakse, että noi miehet on varmaan fiksumpi mun ympärillä, vaan hän on ollut, niin kuin, hän on tiennyt sen. Mutta ei hän ole voinut tuoda sitä ilmi, koska siellä on ollut semmoinen tyyppi esimiehenä, joka on ollut sitä mieltä, että naiset on vaan luontaisesti miehiä vähän tyhmempiä ja alempia olentoja. Ja jos sä oot semmoisessa, jos se on ylilääkäri. Niin. Siis jos sä oot rakenteellisesti tämmöisessä ympäristössä, Ja se on se kuitenkin se työpaikka, missä sun täytyy olla, niin silloin ei ole ollut semmoisia tyyppejä, jotka kirjoittaa vaikka lehtiä siitä, että tämmöinen ei käy. Joo. Niin joo, totta kai se on ollut yksinkertaisempaa. Kyllä. Kun ei ole tarvinnut käydä näitä keskusteluja, mutta ei se tarkoita sitä, että asiat olisi ollut paremmin. Joo, siis ei. Itse asiassa tämä vähän niin kuin selkeytti mun nyt ajatuksia tästä, että siis kun se, mihin mä niin kuin ilmeisesti vanhan miehen aivot toimii hitaasti, mutta siis se, vähän niin kuin tämä, jos mä käsitin oikein sen Paglian pointti, oli se, että ollaanko me menossa liian pitkälle semmoiseen tietynlaiseen suuntaan. Et samalla tavalla kuin voisi sanoa, että toi niin kun on esimerkki siitä, että jossakin suunnassa ollaan menty vikaan, niin sanotaan, niin ollaanko me nyt menossa tietyllä tavalla siihen, niin kun, se oli huolissaan mun mielestä siitä, että, niin kun, just, että käytetään semmoisia termejä kuin vaikka toxic masculinity,
Ja sitten yksi toinen, tota noin, myös nainen, joka tekee YouTube-videoita, puhui siinä siitä, että niin kun, miten voi sanoa, että tai miten feminismi voi sanoa, että se ei niin kuin vihaa miehiä, jos se on nimennyt kaikki ne huonot asiat maailmassa miesten mukaan, joka on niin kuin patriarkaatti. Mm-hmm. Et ollaanko, koska mä luulisin, että miehissä ja naisissa on kohtuu suuria biologisia eroja. Ja ne biologia, tai tämä niin kuin, niin biologia määrittää aika pitkälti sitä, miten ihmiset toimii. Ei, se on niin kuin nature ja nurture, nämä kaksi asiaa. Mutta että se, että niin kuin sitä ei pysty tietyllä tavalla niin kuin häivyttämään sitä, että minkälaisia miehet on. Ja se pointti kai olisi se, että miten sen niin kuin biologisen, just tämän niin kuin se Seinfeld-esimerkki, että niin kuin mitä me ollaan loppujen lopuksi, niin kuin honki, honk, honk, tai niin kuin tumputetaan johonkin kukkapuskaan tai jotain tämmöistä. Että miten sen saisi sillain niin kuin sivilisoitua semmoiseen niin kuin oikeaan suuntaan. Ja sitten se mun ajatus tästä niin kuin menneisyydestä oli vähän paska ajatus, mutta niin kuin kuitenkin siinä se pointti oli se, että niin kuin me tarvitaan jotain tämmöisiä niin kuin rakenteita, joka periaatteessa tarkoittaa niin kuin sivilisaatioita, joiden tai semmoista niin kuin sivilisaatioita kulttuurina, joiden kautta me voidaan sit suunnata näitä meidän biologisia impulsseja sillä lailla, niin kuin, että se suunta on positiivinen.